Herra Eversti, hyvät naiset ja miehet, olen majuri EVP Mikko Nenonen ja sotien 1939-1945 Imatran perinnetoimikunnan puheenjohtaja. Ja tämän toimikunnan puolesta tahdon toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän perinteiseen talvisodan päättymisen muistotilaisuuteen. Tästä luovutan juontovuoron toimikunnan sihteerille Jyrki Pilman. Jyrki, ole hyvä. Hyvät naiset ja herrat ja herra Eversti. Seuraavaksi seuraa musiikkia Vuoksen mieslaulajat. Johtajanaan Jarmo Huttu esittävät kappaleet Kynttilöiden syttyessä, jonka on sanottanut Usko Hurmerinta, Valkea sisar Matti Maja ja Veteraanin iltahuuto Kalervo Hämäläinen. Tämän jälkeen laulamme yhdessä virren 462. Virren jälkeen seuraa Kakkois-Suomen rajavartioston komentajan Eversti Mika Rytkösen puhe. Puheen jälkeen Aki Honkatukia lausuu taistelijan, jonka on sanottanut Timo Mäenpää. Seuraavaksi Ville Kuusisto laulaa Karjalan törmäsillä, jonka on säveltänyt Oskar Merikanto. Iltahartauden pitää pastori Aino Laine. Ja lopuksi lauletaan vielä virsi 577. Nautitaan ohjelmasta.
Arvoisat juhlavieraat, hyvät naiset ja herrat, talvisodan päättymisestä on nyt kulunut 84 vuotta. Se on pitkä aika. Veteraanien rivit ovat harventuneet ja aikalaisten määrä on jo valitettavan pieni. Talvisotaa ei ole kuitenkaan unohdettu. Talvisota on syöpynyt suomalaisten kansalliseen muistiin, ja hyvä niin. Talvisota kosketti kovasti tätäkin seutua. Silloin talvisodan alkamisaamuna marraskuun 30. päivä kello 09.25 tästä kirkon yli lensi 3 Neuvostoliiton pommikonetta. Ilmatorjunta avasi niitä kohti tuleen ja pakotti ne poistumaan. Käynnissä ollut toripäivä keskeytyi ja tori tyhjeni, sota oli alkanut. Seuraavana päivänä vihollinen yritti pommittaa Mansikkakosken siltaa. Ilmatorjunta onnistui suojaamaan sillan ja pudottamaan hyökkääjän koneita, joista yksi putosi vain 200 metrin päähän sillasta. Jatkuvan ilmauhan alla täälläkin jouduttiin elämään koko sota-aika. Sitten sodan jälkeen Moskovan rauhan raja työntyi pitkälle Sisä-Suomeen. Tällä seudulla puolet Rautjärven ja Nuijamaan pitäjistä jäi Neuvostoliiton puolelle ja Jääskestä jäi vain rippeet Suomelle. Miekalla huitaistu rajalinja halkaisi moneen talon tilukset. Rauha koettiin epäreiluksi, mutta itsenäisyys säilyi. Ja se on talvisodan urheiden miesten ja naisten ansiota. Talvisota on myös Rajavartiolaitoksen muistissa. Talvisodassa rajajoukot ottivat vastaan vihollisen ensimmäiset iskut ja olivat mukana monissa pahoissa paikoissa. Rajavartiolaitoksen toimipisteissä olevista sankaritauluista on luettavissa monien isänmaan puolesta kaatuneiden rajamiesten nimet. Ennen talvisotaa rajamiesten keskuudessa vallitsi isänmaallinen henki. Tätä kuvastaa eräs tapahtuma Kuhmossa kesällä 1939. Silloin rajaluutnantti Jussi Kekkonen, presidentti Urho Kekkosen pikkuveli, pystytti yhdessä rajakoulun oppilaiden kanssa muistopatsaan paikalle, jossa Neuvostoliiton rajamiehet olivat maaliskuussa 1933, siis rauhan aikana, ampuneet suomalaisen partiossa olleen rajamiehen. Patsalla sen pystytettyään he vannoivat valaan, ja se vala kuuluu näin. Me vannomme, täällä me seisomme, tai kansamme puolesta kaadumme. Vain muutama kuukausi tämän valan vannomisen jälkeen he valansa sitten lunastivat osa hengellään. Jussi Kekkosen ja kuhmolaisten rajamiesten panos Kuhmon suunnan torjuntataisteluissa oli merkittävä. Arvoisat kuulijat, myös tänä päivänä Rajavartiolaitos pitää yllä toimintakykyä yhteiskunnan turvaamiseksi kaikissa häiriötilanteissa ja poikkeusoloissa. Meillä on valmius tilanteisiin, joissa rajan yli tulee suuri määrä laittomia maahantulijoita, sekä tilanteisiin, joissa joudumme turvaamaan alueellista koskemattomuutta tai jopa puolustautumaan aseellista hyökkääjää vastaan yhdessä puolustusvoimien kanssa. Parhaillaan itärajallamme on käynnissä vakava rajaturvallisuuden häiriötilanne.
välineellistetty maahantulo Venäjältä ja sen mahdollinen laajeneminen aiheuttavat vakavan uhan kansalliselle turvallisuudelle ja yleiselle järjestykselle. Kyseessä on laittoman maahantulon ilmiö, jonka Venäjän viranomaiset ovat aiemmasta poiketen sallineet. Siihen liittyy myös kansainvälistä rikollisuutta. Siksi itärajan rajanylityspaikat on nyt valtioneuvoston päätöksellä suljettu. Täällä Kaakkois-Suomessa on suljettu Vaalimaan, Nuijamaan ja Imatran kansainväliset rajanylityspaikat. Ja ne pysyvät suljettuna näillä näkymin ainakin huhtikuun puolivälin asti. Vain Vainikkalan rautatieliikenteen rajanylityspaikka on auki tavarajunaliikenteelle. No, tässä Suomen lähialueella, etenkin Pietarissa, on vähintäänkin satoja siirtolaisia odottamassa rajan aukeamista. Lumien sulettua on mahdollista, että laittoman maahantulo ilmiö leviää maastorajalle, vaikka Venäjän viranomaiset sen haluaisivatkin estää. Tämän takia me olemme tehostaneet rajojen valvontaa koko Kaakkois-Suomen rajavartioston valvomalla rajaosuudella. Tämä tarkoittaa muun muassa sitä, että olemme tehostaneet jalka- ja ajoneuvopartiointia. Meillä on teknistä valvontaa sekä miehitettyjä että miehittämättömiä lentoja on lisätty. Tilanne on nyt tällä hetkellä rauhallinen ja rajavartiolaitoksen hallinnassa, mutta on vaikea ennustaa, mitä kevään aikana tulee tapahtumaan. Seuraamme tarkasti tilannetta ja olemme valmiina toimimaan tilanteen edellyttämällä tavalla. Tulemme myös tarvittaessa saamaan tukea muilta viranomaisilta. Me parannamme suorituskykyämme jatkuvalla harjoittelulla. Tätä myös teemme yhdessä muiden viranomaisten kanssa. Haluan korostaa sitä, että Venäjä on tämän laittoman maahantulon ilmiön rajoillaan sallinut ja voi sen niin halutessaan myös lopettaa. Sisäministeriö on valmistelemassa lakia, jolla säädettäisiin väliaikaisista toimenpiteistä välineellistetyn maahantulon torjumiseksi. Lain tarkoituksena olisi torjua vieraan valtion tai muun toimijan Suomeen kohdistamaa vaikuttamista, joka tapahtuu hyväksi käyttämällä maahantulijoita. Esitys annettaneen eduskunnan käsiteltäväksi tämän kevään aikana. Lain valmistelu on aiheuttanut runsaasti keskustelua puolesta ja vastaan. Tämä onkin ymmärrettävää, koska siinä puututaan joihinkin kriittisiin perusoikeuksiin. Lainsäätäjät joutuvat nyt tekemään hankalaa perusoikeuksien punnintaa. Kun itse tarkastelen asiaa operatiivisesta Kaakkois-Suomen rajavartioston näkökulmasta, on selvää, että me tarvitsemme lisää työkaluja välineellistetyn maahantulon hallintaan. Mutta on myös niin, että me toimimme niillä ja vain niillä toimivaltuuksilla, mitä laki meidän käyttöömme antaa. Näin Suomessa viranomaiset toimivat. Arvoisa juhlayleisö, elämme nyt epävarmaa aikaa. Tilanne itärajalla on vaikeasti ennustettava. Suomen taloustilanne on hankala. Luemme päivittäin mediasta repivistäkin poliittisista kiistoista. Mutta ei silloin ennen talvisotaa tilanne ollut sen kummempi. Mutta talvisota yhdisti suomalaiset yhteisen uhan edessä.
Uskon, että jos me joutuisimme yhteisen ulkoisen uhan eteen, löytyisi keskuudestamme se sama talvisodan henki. Tai oikeastaan en usko niin, vaan olen siitä ihan varma. Rajavartiolaitos täyttää maaliskuun 21. päivä, siis ensi viikolla, 105 vuotta. Voin vakuuttaa teille, että Rajavartiolaitos on Suomen ja suomalaisten turvana kaikissa oloissa. Ja mitä tulevaisuudessa tuolla rajalla tuleekaan tapahtumaan, olemme me, rajan miehet ja naiset, rajalla sitä hoitamassa. Tuulessa, tuiskussa, kaikissa oloissa. Suomen puolesta talvisodan miesten ja naisten uhrauksien velvoittamana. Silloin vuonna 1939 itärajalla vannottu vala pitää edelleen. Me vannomme, täällä me seisomme tai kansamme puolesta kaadumme. Toivotan kaikille hyvää juhlapäivää. Kiitos. Hyvää iltaa kaikille. Olen näyttelijä Aki Honkatuki ja lausun teille runon Taistelija. Hän on ollut siellä jossain, mihin monet jäivät niin, tehnyt kaiken, minkä tehdä käskettiin. Mikä oikein on tai väärin, puolestansa päätettiin. Ja ne päättäjät, ne jäivät kaupunkiin. Hän on tuntenut, kun pommit tantereita moukaroi, avun huudot vielä nytkin kuulla voi. Hän on nähnyt sen, kun savun takaa nousee aamunkoi, tuhottuna kaikki, minkä luoja loi. Jotkut arvet näkyy päälle, jotkut ei. Silloin miehet oli viljaa, jota Halla vei. Kuvat menneisyyden kulkee lastinaan, etulinjaan palaa öisin uudestaan. Jotkut arvet näkyy päälle, jotkut ei. Monta haavetta nuo vuodet hautaan vei. Silloin toivon näki vielä jossain siintävän, eikö kuuluisi hälle hieman enemmän. Hän on tähtäimensä takaa nähnyt toisen ihmisen, joka marssi tahtiin toisten käskyjen. Silti taistelunsa taisteli, me saimme vapauden. Hän on ylpeä ja nöyrä eessä sen. Tätä maata vielä jaksoi rakentaa hän kuitenkin kynsin hampain. Rukouksin kyynelin. Päivä mailleen painuu takanansa taival ankarin. Reissu raskas, niin on ollut sankari. Thank you.
Arvoisat vieraat, saamme hiljentyä yhteiseen hartauteen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Luen teille jakeita psalmista 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille. Hän johtaa minut vetten ääreen. Siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minua oikeaa tietä nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen sauvallasi. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Psalmin 23 sanat ovat kannatelleet ihmisiä monenlaisissa tilanteissa. Nämä sanat on lausuttu ilon sekä lohdutuksen sanoina läpi vuosituhansien. Talvisodan ajan sotilaspappien saarnoja ja puheita on koottu Ristirintamalla nimiseksi kirjaksi. Sitä lukiessani huomasin, että myös talvisodan aikana paimenpsalmin lauseet rohkaisivat niin rintamalla kuin kodeissa tuona aikana. Kun monille tutun psalmin sanoja lukee jälkikäteen tämän tiedon valossa, psalmin lupaus Jumalan suojeluksesta näyttäytyy entistä vahvempana ja voimallisempana. Jumala varjeli ja suojeli Suomea tuolloin ja on kanssamme myös nyt, kun olemme kokoontuneet tänne Tainionkosken kirkkoon talvisodan päättymisen muistojuhlaan. Talvisota alkoi 30.11.1939 ja kesti 105 päivää. Sota päättyi Moskovan rauhansopimukseen 13. maaliskuuta 1940. Tällöin kaikkialla Suomessa laskettiin liput puolitankoon. Sotilaita kaatui rintamilla lähes 27 000. Talvisota sinetöi Suomen itsenäisyyden ja yhdisti Suomen kansan, ja talvisodan hengestä syntyi talvisodan ihme. Tänään talvisodan päättymisestä tulee kuluneeksi 84 vuotta. Saamme yhdessä lausua kiitoksen kaikille niille, jotka puolustivat isänmaatamme noina vaikeina aikoina. Ristirintamalla kirjassa patteriston pastori Oiva K. Perkiö, myöhemmin Rovasti Perkiö, puhui koskettavasti rintamalle lähteville miehille kodin tuesta ja siitä, kuinka kotona äidit rohkaisevat myös lapsia rukoilemaan Jumalan varjelusta Suomelle. Talvisota kosketti tuolloin kaikkia. Monelle se merkitsi evakkomatkaa, omaisuuden, kodin ja kotiseudun taakseen jättämistä, läheisen, oman vanhemman menettämistä. Sotaorpoja arvioitiin sodan jälkeen olevan noin 55 000. Moni ei koskaan palannut lapsuutensa maisemiin. Näiden sukupolvien kokemien kokemusten kautta sodan vaikutukset koskettavat myös meitä nykyisiä sukupolvia. Evakkojen jälkeläisenä itse olen arvostanut sitä, että sodan kokeneet sukupolvet ovat kertoneet sodasta ja sen merkityksestä ja vaikutuksesta myös nykypäivän Suomeen. Puhuminen ja tiedon välittäminen seuraaville sukupolville onkin tärkeä tehtävä, jotta merkittävä osa historiaamme ja edeltävien sukupolvien
isänmaan puolesta tekemä työ ei unehtuisi. Pastori Perkiön talvisodan aikana pitämä puhe ja kehoitus rukoilemaan toisten puolesta puhuttelee myös tässä hetkessä. Moni talvisodassa palvellut on jo edes mennyt. Rukouksessa saamme kuitenkin kiittää Jumalaa menneiden sukupolvien uhrauksesta. Rukous yhdisti ihmisiä sodan aikana ja rukous yhdistää meitä myös nyt. Yhdessä saamme rukoilla myös maamme tulevaisuuden ja rauhan säilymisen puolesta. Suomi säilytti talvisodassa itsenäisyytensä ja vapautensa. Se on perintö, jonka me nykyiset sukupolvet olemme saaneet ja saamme siitä monin tavoin olla kiitollisia. Suomen itsenäisyys on pohja, jolle rakentui nykyinen suomalainen hyvinvointiyhteiskunta. Suomi on monella mittarilla mitattuna onnellinen maa, joka on saanut elää rauhan aikaa pitkään. Tällä hetkellä elämme aikaa, jota leimaavat epävarmuus rauhanajan jatkumisesta ja saamme päivittäin lukea uutisissa levottomuuksista maailmalla ja myös Suomessa. Paimenpsalmin lohduttavat sanat nousevat nykyisessä maailmantilanteessa ajankohtaisiksi. Jumalan lupaus hyvyydestä ja meitä ympäröivästä rakkaudesta elämämme joka päivänä luovat sydämeen toivon sanomaa. Jumalan armo ja rakkaus ulottuu kaikkialle ja meistä jokaiseen. Jumalan lupaukset suojeluksesta ja varjeluksesta pysyvät aina. Hiljennymme yhdessä rukoukseen. Hyvä Jumala, taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua isänmaastamme ja siitä, että olet johdattanut kansaamme menneinä aikoina ja antanut sille vapauden ja itsenäisyyden. Me rukoilemme sinua, auta meitä säilyttämään tämä lahjasi. Varjele maatamme. Anna rauhan ja keskinäisen yhteyden vallita maassamme, uskon ja rakkauden kasvaa keskuudessamme. Jää siunaamaan meitä kaikkia, sinun nimessäsi. Aamen. Toivotan teille kaikille Jumalan siunausta. Laulamme nyt yhdessä virren 577, säkeistöt 1-3 ja 7.